Moikka moi kaikille ja hyvää kesäpäivää kaikille. Tämän videon aiheena meillä on Islanti. Lähdetään islantilaisiin luontoelämyksiin ja ruokakulttuuriin vähän tutustumaan. Ja islantilaisessa kulttuurissa muun muassa saunat on todella mitättömiä verrattuna suomalaisiin. Niissä ei löylyä saa juuri lainkaan ja niitä ei kaikista uimahallista tai kylpylöistä tai muista vastaavista välttämättä edes löydy. Ja kuumat lähteet taas puolestaan kuuluu vahvasti islantilaiseen luontoon ja kulttuuriin. Uimahalleja ja Blue Laguneita sun muita. Niihin liittyy hyvin vahvasti kuumat lähteet ja niitä kuumien lähteiden avulla muun muassa lämmitetään lämpöaltaita ja tuotetaan Blue Laguniin geotermisesti vettä. Ja islantilaiseen kulttuuriin vaikuttavia seikkoja, niin tosiaan Islannin löysi alun perin irlantilaiset munkit 600-luvulla jälkeen Kristuksen. Ja Islanti oli Norjan vallan alla 1200-luvulta hyvin pitkälle 1900-lukuun, kunnes vuonna 1918 Islanti itsenäistyi. Ja vielä islantilaisesta ruokakulttuurista, eli se on aika perus länsimaalaista mielestäni, mutta sitten taas Valaan, Lunnin ja Eteläkiislan liha. Nämä Lunni ja Eteläkiislahan on sukua keskenään. Ja Etelän kiisla nimestä huolimatta elää pohjoisilla seuduilla. Ja Valaan lihan maku on raakana aika sellaista mitätöntä, mutta kun sitä kastaa johonkin kastikkeeseen, vaikka soijaan, mitä tullaan tässä videossa muun muassa näkemään, niin kaikki on toisin. Ja kypsänä tai mediumina Valaan lihan maku muistuttaa lähinnä ihan tavallista pihviä ja maksan yhdistelmää. Ja Valaan lihan valmistus siis tapahtuu aivan samalla tavalla kuin vaikka naudankin lihan, eli 60-asteisena sisälämpötilana erittäin medium, 65 astetta medium ja 75 astetta sisälämpötila piivissä, niin aivan kypsä. Ja Islannissa ne hauduttaa Valaan lihaa ennen paistamista maidossa. Ja suhteutus on, että noin 300-600 grammaa valasta niin 3 tuntia noin haudutetaan maidossa. Ja Etelä-Kiislannin Lunnin valmistuksesta varsinaisesti en tiedä, mutta maku muistuttaa lähinnä sellaista naudan, vasikan ja naudan maksan sekoitusta, eli ei mitään sen ihmeellisempää. Nauttikaahan tästä videosta, rakkaat katsojat. Ciao! Ja täällä hallin baarissa ollaan täällä Reykjavikin keskustassa. Täytyypä maistaa miltä
paikallinen tollanen viikinki ollut maistuu. Ihan peruslaakerille, ehkä ihan pikkuastetta parempaa, mitä on Helsingissä päin tottunut, mutta kuitenkin. No niin, siinä on takolautanen täältä hallista. Siinä on yksi possu, yksi tollanen revitty nauta ja yksi kalavaihtoehto. Maistetaan sekä tuosta kalavaihtoehdosta vähän. No on maukkaampaa mitä odottanutkaan. Mitä siellä Helsingissä vaikka on saanut. Tällaista mukavan voimakkaan makusta meksikolaista ruokaa. Ihan aidon makusta. Sitten lähtee maistiin vielä tää vähän punertavampi kaveri. Onkohan tää se possuvaihtoehto sitten? Ilmeisesti on. Oikein hyvää ja vieläkin maukkaampaa. Oikein tuollaista meksikaanin makusta, mihin on tottunut, ja oikein tuollaista tuntuu, että meksikolaista mausteseosta on siinä laitettu runsaammin. Ja seuraavaksi lähtee maistiin tämä tako. Tämä ruskeampi vaihtoehto. Ja mäpä en vielä tiedäkään mitä niistä tää on, mutta se selviää maistamalla. Mikä makumaailma. No on yllättävän lihaisa ja hyvää. Taitaa olla revittyä naudanlihaa tää. Ja takot maistuu hyvältä niin limen kanssa kuin ilmankin sitä. Siinä on vielä pannakotta jäätelöä täältä samasta hallista ja oikein maukasta sitruunaista ja vaniljamaista kyllä suosittelen. Sitten siitä vielä salmiakin makumaailmaa. Siitä lähtee maistiaine. Ihan perus. Samanlaista saa muun muassa tuolla meillä Helsingissä Kalasataman sieltä teurastamosta. Että terve menoa sinne, jos haluatte maistaa. Keksi nyt ei ollut paljon minkään makuinen, mutta syötävää sekin. Ja miltäs maistuu Ulfrun olut? Ihan perus IPAlta. Ehkä ihan millin astetta parempaa kuin Suomessa. No niin, siinä islantilaista hotdogia. Täytyypä maistaa yksi. No ihan perus. Länsimaalainen hodar ja sama juttu ranskistenkin kanssa. No niin, siinä on puffinia, eli mitä tää nyt on, lunnia. Maistetaan sitä eka. No niin, miltä maistuu? Lähinnä ankalta. Mä en kyllä ole mikään tuon juuston ystävä, mä ehkä jätän sen suosiolla syömättä, mutta tää on muuten ihan hyvää. Maistetaan vielä ton kastikkeen kanssa. No, aika anka makumaailma täytyy sanoa. Sitten maistetaan tartaria, paikallista hevostartaria ja tuosta chickpea-kastikkeella. Ihan perusteellista länsimaista, mitä on saanut tuolla Seahorse-ravintolassa tuolla Helsingin keskustassa Ullalinnassa päin. Ja tässä oli kalajuttua mun mielestä. Ihan kalalta maistuu. Niin kuin jotain suolattua, kraavattua siikaa tai jotain tollasta. Ei sen ihmeempää. Sitten vielä toi on maistamatta toi leipä. Siinä on lohta päällä ja tollasta perus. Ihan normaalin makusta
tuosta täytettyä, lohella täytettyä rieskaa, tai siltä se maistuu rieskalta. No niin, siitä lähtee sitten maistiaineeksi lunnia grillattuna versiona. Maistetaan heti tosta. Ihan hyvää tällaista, vähän niin kuin olisi joku pilkottu maksanpala jossain takon välissä tai jotain. Sitten maistetaan siitä vielä lettuun käärittynä. Vielä maukkaampaa. Tulee enemmän mieleen tavallinen nauta kuin mikään maksa. Sitten maistetaan vielä pelkkä pannuka kun pala siitä. Tai tollanen ihan perus länsimaista ohutta pannariahan se on. No niin, siinä on paikallista blockfish-kuuria, missä on seittiä ja perunamussia ja kaikkia sekaisin. Ja sitten kun maistetaan siitä, no oikein hyvä, vähän niin kuin musakaa. Tollasta. Maistetaan sitten vielä ruisleipää. Oikein hyvää perus länsimaista tollasta. Miksi ruisleiväksi tätä nyt kuvais? Vaistaa vielä voin kanssa. Oikein hyvää. Siinä on kuuma lähde, mutta ikävä kyllä uimassa ei voi käydä. Täällä Keisirissä ollaan. Se on niin kuumaa toi vesi. Ja siinä on toinen kuuma lähde vielä tässä Keisirissä. Ja siinä tollanen vähän pienempi. Uimaa ei voi mennä, kun on niin kuumaa. Ja siinä vielä yksi. Se on tulivuori, joka on purkautunut vain kerran 6000 vuotta sitten, ja Keridal on tosiaan tämän paikan nimi.
sieltä lähtee maistiaiseksi tällainen kroketin näköinen pala. Saa nää miltä maistuu. No aika tällainen rusinainen ja keksinen makumaailma, ihan normaali. Sitten lähtee maistiaine tuollaisesta paikallisesta pizzasta tai leipomopizzasta. Ton näköinen. Miltä se maistuu? No meatwurst ja tomaattikastike oikein hyvää ja taikina vielä. Oikein hyvin tehty, ihan normi tällainen pizzataikina. Sitten vielä tällainen maistiaine. Mä en yhtään tiedä mitä se on, se näyttää ihan kun se olisi kuin voisarvi tai joku, mutta maistetaan. No kun donitsin tapa, niin sitten tulee mieleen, ehkä se on se. No niin, ja tässä on tällainen ranneke täällä Blue Lagoonissa. Ja siis tällä ostetaan, tuolla on tuolla altaiden keskellä ihan sellainen kioski, missä tätä näytetään. Ja sen verran kun tätä on käyttänyt, niin se maksetaan sitten lähtiessä vasta kassalla. Lämpimiä juomia valitettavasti ei saatu, mutta tässä on tällainen Gal-olut, joka on paikallinen ja on aikaisemminkin maistanut, eli hyvältä maistuu ja keskiolutta. Tosin tää on ainutlaatuinen paikka sinänsä. Tää liittyy vahvasti Islannin kuumiin lähteisiin, mutta tää on geoterminen paikka, joka ei ole, tää ei ole siis aito luonnonlähde. Eli tää on vähän niin ikoninen. Eli geotermistä voimalaa käytetty hyödyksi. Ja täältä löytyy tällainen, puidaan vähän matkaa tonne päin. Tuolta löytyy tosiaan tollanen maskipiste, että kun sä oot maksanut itse sisälle ja ottanut tämän rannekkeen, niin sä oot tästä valkoisen maskin ilmaiseksi autorikkaasti, kun tää sitten maksaa näin tosiaan hoitaa ihoa. Ja tossa on tollanen nuoresta nainen, joka jakaa jokaisen käsiin tosi kaulisen ja sitten ne vaan levitetään naamaa, annetaan vaikuttaa siinä 5 minuuttia ja sitten voi huudella pois. No niin, siinä on tällainen japanilainen sashimi-annos ja tässä mulla on raakaa valasta just kädessä. Maistetaan. No ihan normaali tollanen, sanotaan nyt vähän niinku raaan tonnikalan makumaailma, mistä sitä on kehuttu. Ja kastetaan vielä tonne. No kastiketta tekisi oikeastaan huomattavasti paremman makumaailman. Ilman kastiketta se ei ollut missään nimessä pahaa, mutta se oli vähän tylsän makusta. Ja sit tossa on kans... Tossa on kans tässä japanilaisessa sashimi-annoksessa tätä... Ihan ok, mutta... Ja ei siinä mitään, että on ihan tavallinen japanilainen annos, mutta valasta tosiaan varmaan ei saa muualta kuin Japanista ja täältä Islannista ja ehkä jostain Grönlannista ja Norjasta. Ja tää on hirveän vahvaa tää wasabi-pastike tietenkin. Ja siinä on tuollaista vähän niinku merilevän tyylistä. Meikäläinen kokeilee kans syömäpuikoilla. Siinä on irrotetut syömäpuikot ja meikäläinen kokeilee sitten näillä.
Enpä yhtään valittele. Voitaan sit pieni pala lohtakin. Ei kun eipä se ollutkaan lohta, se oli tuosta tinkiväärin tapasta. Ja sitten kumpi syö tän lohen, sinä vai minä? Ja maistetaan vielä toi lohipala. Siinä on erilaista mätiä päällä, mutta se on oikein hyvää. Aika sama makumaailma kuin siinä aikaisemmassakin lohipalassa. Ei mitään valittamista. Ja tosta vielä merilevää. Ihan tuollaista perus aasialaista makumaailmaa tai ehkä enemmänkin japanilaista. Kasvetaan vielä tonne. Oikein hyvä. Sitten meikäläinen kokeilee vielä yhden palan tällä tavalla. Että mä kastan sitä tonne. Vaikkei se hirveästi kyllä maistu. No ei kyllä hirveän hyvältä maistu, mutta sellainen oli se sashimi-annos. No niin, siinä on siis etelän kiislaa, nimestä huolimatta pohjoisella merialueella viihtyvä lintu, ruokille ja lunnille sukua. Ja makumaailma on sellainen vähän niin kuin vasikan ja maksan sekoitusta ja tuollaisella punaviinikastikkeen tapasella. Maistetaan siitä vielä pieni pala. No ihan kohtalaisen hyvä, lievästi voimakkaan makusta, mutta maistuu tosiaan niin kuin äsken sanoin. Ja sitten siinä on tuollaista coleslaw-kastikkeen tapasta. Tuollaista. Maistuu aika omenaiselta ja lievästi juustoiselta coleslawlta. Ja siinä on yksi paikallisesta patukoista. No en yhtään valittele, vähän tulee täytelaku mieleen. Sitten siinä toinen maistiaine. Siitä pieni pala maistetaan. Ihan normi suklaalle maistuu, ei lakritsin maku siinä paljon maistuu. Saa nähdä miten tässä vielä. No nyt oli vähän turhankin paljon lakritsin makua siinä keskellä. Ei ehkä omaan makutottumukseen sovi, mutta kuitenkin. Ja täällä Skoogafosissa ollaan. Tällainen vesiputousnähtävyys tuossa vuorien keskellä. Saapa nähdä mitä tästäkin tulee. Kastutaanko ihan läpimäräksi vaikka ei. Kaikki selviää kokemalla ja kokeilemalla. Ja tosta on hieman haasteellista tulla tosta vettä pitkin. Siinä saappaat olisi pitänyt melkein olla tai pitäisi olla, että tosta pääsee. Noniin. Tosta yli ja nyt me ollaan tällä puolella. Ja tuolla se putous nyt sitten on ja sadeviitta tai sadetakki, sadeasu ilman muuta päälle. Muuten siellä ei pärjää, kastuu ihan likimäräksi tuolla. Kylläpäs on vaikeeta maastoa, tällaista hirveän märkää täällä. Kiviä pitkin pitää kävellä tonne putouksiin asti. Tonne asti pitäisi päästä tosiaan. Kun tietäis miten. Tästä kiviä pitkin varovasti. Varovasti sinne. Ja täällä ollaan kyllä täältä niinku
lievästi sanottuna kastuu jo täällä kauempana. Sieltä roiskuu tällaista pientä vesisadetta päälle, sanotaan vaikka näin. Lievää sadetta on tässäkin kohtaa. Ja takaisinpäin mennään ilman muuta tosta reunaa pitkin, koska sieltä pääsee onneksi myös. Nyt lähdetään kävelemään siis takaisinpäin tuolta koskelta. Ja tässä on vähän kivistä, mutta nämä kivet onneksi pysyy hyvin tasapainossa, että tästä pääsee tonne reunaa pitkin. Ja toivottavasti selvitään ehjiin nahoin tästä reunaa pitkin tonne perille asti. Pieni kiemura jouduttiin siinä tekemään, mutta ei onneksi niin pahasti. Päästiin onneksi. Nyt ollaan tossa melkein perillä jo. Ja nyt ollaan taas tässä pikkukylällä, jonka nimen tossa juuri äsken mainitsin. Ja tuolla kauempana on sitten, siellä näkyy pakettiauto ja siellä on tuollainen leirintäalue kautta bussien pysähdyspaikka. No niin, nyt me ollaan täällä Glacierillä, eli jäätikkö nähtävyys tää on sitten lopulta ja tuolla näkyy tuollaista kaunista maisemaa ihan joka puolella. Niin kuin näkyy. Yesterday, I think that just in case, because we don't know. There's no wind. No. No, let's try to stay.
No niin, mustalla hiekkarannalla siis olemme nyt. Siinä on tällainen parkkialue tai leirintäalue ja tuonne päin siis olemme matkalla mustalle hiekkarannalle. Right? Can text you. Nyt me ollaan täällä toisella vesiputouksella Seljankfossilla. Ja tää on tosi vähän erilainen, tuonne voi mennä taaksekin kävelemään. Näkee minkälaista on vesiputouksen takana olla siellä. Mut sadeviitta tai sadevarusteet, sadetta pitävät housut ehdottomasti ja Gore-Tex-kengät, jos täällä liikkuu. Se on ihan välttämätön. Gore-Tex-kengät myös. Joo, mä huomasin.
Ja täällä me ollaan sen putouksen takana nyt. Ihan niinku kevyttä vesisadetta roiskuis silmille. Sieltä tää tuntuu ei miltään ihmeellisemmältä. Ja tuolta suunnastahan me just äsken tultiin noita portaita pitkin, jotka menee tuolla. Ja sateenkaarikin on täällä nähty. Siellä on sateenkaari ja me ollaan poistumassa täältä vesiputouksen takaa just. Kyllä tää periaatteessa satumainen kokemus tääkin on. Täytyy vaan varoa askelia ja mennä varovasti kun täältä poistuu. Eli tuolla on määränpää mihin ollaan nyt menossa. Terveisiä tältä Keflavikin lentokentältä Islannista. Meikäläinen jatkaa tästä seuraavalla Finnairin lennolla kotiin. Ja jos tykkäsitte videosta, niin tilatkaahan ihmeessä. Ja se on moro!